Oho. Joo, semmonen häräke tuli siihen. Liiterissä on vähän polttopuita laittanut sivuun, niin löytyi semmonen. Sitten tässä kiinni. Semmonen karahka tuota pihlajia. Kokkeilin tästä jotta taitteellista tehdä. Ja aloituskierrokset näkyy siinä. Taikaa siinä. Pakko kaso uskaltaa vaan aloittaa. Uosta. Pakalle semmonen yksityiskohta, niin suohan se sitten käännetty tää astia. Joo, se näyttäisi nyt tämmöiseltä. Ei mitään puhtainta leikkasta suunnut tuohon. Ja tuosta löytyi tuommoinen halakkema, mitä pitää vähän silmällä pitää. Niin. Mut suunnittelin, että nyt aloitan hiontauraaka. Eli varmaan epäkeskokonnella hio. Tai tuolla lempelällä tallalla porakonnella nää uloimmat kohdat ja tää saapi sitten ihan sorvin pyöriessä hiottu. Joo. Siitäpä se etenne.
Joo, siltä näyttää hiomisen jälkeen, niin sipastaa pikkusen öljyä tuohon pintaan. Ja tuossa hiomisen kesken niin yhden kerroksen sellakkaa laitoin tuohon ja pohjusteeksi niin sanotusti. Niin pistetään nyt vähän öljyä. Joo, semmonen. Ei ehkä kameran välityksellä oikein näe minkälaista tuo on, niin tuo valaistus ei ole oikein hyvä millä tähän kohtaan, mutta tuossa aika näpsäkkää kuvio ainakin. Ja joo, otetaan se irti sorvista ja käännetään ympäri. Lähtisiköhän se ihan? Lähti. Jaa, tämä ei pitäisi tiukassa olla. Ei ollutkaan. Laitan vaan täyteaineeksi ton kuuman liiman, että se puristuu tasaisesti tuohon. Että se ei ollut sitä varten, että liimattaan tää kiinni. Aika nätisti lähti tästäkin. Kokeillaan, jos se saatais tuohon nätisti asettua. Joo, ei kun sorvamma. Joo, se on siinä. Pistetään vielä tonne aputeippi tänne, että aika vaikea nähdä tuota, että mistä se puu alkaa, niin on tuossa tommonen merkki sitten. Ei kun siitä vaan. Oho. Taas altta napata vähän kiinni. Pikku lommo tuli tuonne. No, koetellaan uudestaan. Vähän varovaisemmin, jos ottais vielä. Alkaa ote herppantumaan. Tää aika puuduttava projekti ollut.
No ei nyt täydellinen leikkaus tullut, mutta tarviiko se olla? Sitten voisin pikkusen söpöistellä noita reunoja tästä vielä näitä. Noin. Olisiko se siinä? Sitten vähän hiemopaperia vielä ja tässäkin tämä linja näyttäisi aika hyvin täsmälleen tämän kanssa. Että kyllä, enköhän mie luovuta siihen sen. Ja sitten mie vielä sottelin, että tekisinkö mie oikeastaan näille mitään. Näille päille. Että haittaisiko tuo jotakuta. Voisin tuntisti oikasta. Mutta joo, eikä se aale kun hionta savottaa aloittaa sitten. Joo, se alkaisi olla valmis. Oli siinä hommakin kyllä. Tälle päiväselti tehdä tuommoinen, niin ihan voisi sanoa, että melkein täyspäivä tuli tässä. No niin, semmonen siitä nyt lopulta tulikin kovan työn jälkeen. Yllättävän iso homma oli tehdä, että oletin ihan, että muutaman tunnin homma, mutta melkein täyspäivä tuli tässä. Ja tuohon jää vielä muistoksi kun sattui lipsahtamaan irti sorvista, niin pikkunen lommo tuossa, niin en rupea meikkaamaan sitä, jääkö se muistoksi tästä hetkestä. Mutta joo, tää on tämmönen niin sanotusti 3 jalalla seisova kulho. Kova homma oli kyllä tehdä. Se kun ei sorvi pyöri, kun se 200-300 kierrosta minuutissa, niin se on melko hiasta tuo puun poisto. Ja sitten kun puolet ajasta leikattaa vielä ilmaa. Ja tuohon lisää säästetty tuommoisen vihreän länti. Tässä vähän niinku katseltiin vähän miltä puu näyttää ja sen mukaan tehdään. Oli mulla se karkkea suunnitelma niinku tämä, mutta sitä en tiennyt miten paljon poistettaa puuta. Sitten kun rupesin sorvamaan, niin ajattelin, että otetaan tuo sydän näkyviin ja edettä sen mukaan. Ja tosiaan aika paksu tuli tästä astiasta niin sanotusti. Tiellä ei ole kuin pintapuun näköisellä. Ois voinut vähän syvemmälle mennä tältäkin puolelle, niin jos sanoo sydänpuun näköisellä. Mutta tänne saattiin nätisti tuommoinen. Ja pikkusen tuli tuonne haruksen sulkakuviokin. Ja tällä puolella ei näy niin voimakkaasti tuo kuvio niin kuin tällä puolella. Mutta joo, eipähän siinä. Siinä oli vähän erikoisempi projekti. En tiedä maksoiko vaivaa, mutta olihan tää ihan mielenkiintoinen tehdä. Työläs. Kovaa työtä vaan vaati. Katsotaan muuten tältä se näyttää, miten se pöydällä seisoo. Mutta tosiaan me liiteri vähän kaivelin tuossa ottaa. Kyllä olisi toinen niin vähän vastaava projekti tulossa, niin olisi tämmönen häräkä. Sua nähdä milloin otan tän työn alle. En varmaan ihan heti. Tuo oli niin kova työ, niin tehdään jotta kevyempää välissä. Mutta joo, eipähän siinä, niin palataan taas astialle.